Haluatteko te mennä sen kanssa kuvaan? Otan nyt näittenkin päät vähän näkyy siinä. No? Sillä on tällainen kuono niinku muumilla. Haluat tulee 3 videota. Voiko tulla 3 videota? Nyt on tollainen. Kato tänne Maija, Se on kato. niinku tähti, se on niinku meritähti täältä alta. Näkyyköhän sen suu sieltä alta mistään? Se on varmaan tossa se sen suu, kato toi noin. Katsotteko tänne? Maija, kato vähän pellat. Me kato Tursan kanssa kovaa. Noniin. Kiipeä hienosti. Mä haluan katsoa sitä kuvaa. Kotona Mennään sitten. Menee kohta taas lepäämään. Kato, nyt se on hyvin valossa. Se on vielä poikainen, tai siis se on se kai aikuinen, mutta se on vuoden vanha.